No niin, nyt taisi käynnistyä täältä meidän kuvaruutu. Ainakin minulle näyttäisi siltä, että päästään alkamaan. Vähän on ihmisiä vielä vähemmän kuin on ollut ilmoittautuneita, mutta sinne taitaa tippua koko ajan lisää. Tervetuloa minun puolestani. Eli olen Anne Kuusisto Sydänliitosta, mindfulness-ohjaaja. Ja tänään ollaan tosiaan mindfulnessin äärellä tässä jouluaikaan. Ja tarkoituksena on puhua tästä mielen hyvinvoinnista tässä hetkessä. Ei sinällään niin joulusta, mutta siitä, että mitä tässäkin hetkessä tämän erikoisen vuoden päätteeksi niin voisi sitä omaa mielen hyvinvointia vahvistaa. Ja tässä sitten on vähän esitetty sitä, mitä ajattelin tänään teille puhua. Eli puhutaan tosiaan pikkusen tästä poikkeuksellisesta ajasta, mitä me ollaan tässä nyt eletty. Ja varmasti vielä eletäänkin jonkin aikaa. Ja sitten tehdään muutama harjoitus. Eli lahja itselle on tämmöinen lyhyempi harjoitus, jossa pääsette vähän kokeilemaan. Sitten puhutaan vähän mindfulnessista, mitä se on, ja sydänmindfulnessista myöskin. Ja sitten tästä harjoittelusta, että mitä se käytännössä tarkoittaa ja miten sitä voisi siihen omaan arkeen lisätä. Sitten vähän myös tuosta itsemyötätunnosta, joka on aika keskeinen asia tässä mindfulnessissa myöskin. Ja ihmissuhteista, ne vaikuttaa hyvin paljon meidän hyvinvointiin ja mieleen. Ja sitten lopussa tehdään vielä toinen harjoitus, tämmöinen tärkeintä elämässä, jossa vähän sitten kanssa kokeillaan mindfulnessin läsnäoloa. Ja sitten lopetetaan tuohon 3 vinkkiä omaan arkeen vielä. Tämmöisellä sisällöllä lähdetään. Ja chattiin voi laittaa kysymyksiä, jos herää jotain, mitä on mielen päällä, niin katsotaan niitä sitten lopussa. Hyvä. Ja tämä vuosi on tosiaan ollut meille kaikille ihan maailmanlaajuisesti hyvin erilainen aika. Ja ei olisi vielä vähän aika sitten voinut ajatellakaan, että me hengityssuojaimien kanssa täällä sitten kuljetaan. Ja tämä vuosi on sisältänyt tosi paljon tämmöistä epävarmuutta varmasti monella ja monenlaisia tunteita. Että on ollut huolta ja pelkoa ja varsinkin sitten sydänsairaalla niin myös huolta siitä, että miten tämä vaikuttaa omaan terveyteen, jos sairastuu ja sitä sairastumisen pelkoa. Ja varmasti myös yksinäisyyttä, kun on joutunut olemaan erossa sitten näistä läheisistään. Ja sitten se, että me ihmiset reagoidaan näihin asioihin hyvin eri tavalla. Toiset on syntyjään optimistisempia ja heidän on helpompi olla valoisia aina. Ja sitten toisille se on taas vähän haasteellisempaa. On taipumusta murehtimiseen enemmän. Mutta näitä mielen hyvinvoinnin asioita voi kaikki vahvistaa. Että se on niin kuin taito, mitä voi itsessänsä harjoituttaa. Ja minä myöskin olen ollut taipuvainen murehtija aina. Ja silloin olenkin lähtenyt sitten jo opiskeluvuosina 20 vuotta sitten niin miettimään, että miten sitä omaa mieltään voisi jotenkin kehittää, kun huomasin, että mielessä pyörii tosi paljon huoliajatuksia ja olin semmoinen ahdistunut aina välillä, niin silloin sitten lähdin etsimään ja tämän mindfulnessin silloin löysin sitten elämääni. Ja täytyy sanoa, että paljon olen tästä kyllä oivaltanut ja saanut välineitä itselle. Ja aloitetaanpa ihan sitten sillä, että päästään tähän hetkeen kaikki asettumaan ja rauhoittumaan, niin tehdään tällainen pieni harjoitus tähän alkuun. Eli annetaan itsellemme pieni lahja. Ja koita ajatella niin, että tämä hetki on nyt sinulle semmoinen hyvä olon hetki. Voit unohtaa tai yrittää unohtaa ainakin sen, mitä tämä päivä on jo pitänyt sisällänsä ja asettua ihan tähän vain olemisen tilaan.
Ota niin hyvä asento kuin siinä on nyt mahdollista siinä sun tuolissa, missä istut, tai jos kuuntelet makuullaan, niin sekin on tietysti ihan hyvä, mutta mahdollisimman hyvä olo. Ja keskityt vain itseesi ja tähän hetkeen, miltä tuntuu kehossa tällä hetkellä. Voit sulkea silmät, jos se tuntuu turvalliselta ja hyvältä, tai sitten voit viedä katseen sillä alaviistoon. Ja vie huomio sinne omaan kehoon. Anna hartioiden rentoutua. Hartiat saavat painua alaspäin vähän. Kädet voi olla sylissä rennosti ja jalat maata vasten. Ja vie huomio tosiaan kehoon, miltä se tuntuu tässä hetkessä. Tuntuuko keho jännittyneeltä vai onko se suhteellisen rento? Ja vaikka siellä olisi jotain kolotuksia, niin voit antaa sen ihan, viedä niihin vain kevyen ajatuksen ja hyväksyä ne kolotuksetkin. Mindfulness-harjoituksissa ei voi mitenkään epäonnistua, eli riittää, että vie vain huomiota sinne kehoon ja tunnustelee sitä omaa oloa. Miltä tuntuu vaatteet iholla? Voitko tuntea vaatteiden kosketuksen? Entä miltä tuntuu se tuoli, jolla istut? Hyvä. Ja miltä hengitys tuntuu tässä hetkessä? Tunnetko hengityksen parhaiten vatsan alueella, rintakehässä vai kenties sieraimissa? Seuraa sen hengityksen virtausta muutaman hengenvedon ajan. Hyvä, ja vie sitten huomio vielä otsalle. Rentoutetaan vähän kasvoja. Anna otsan silitä. Kaikki pienet lihakset otsan alueelta rentoutuvat. Kulmakarvojen alueelta rentouta kaikki ilmelihakset. Silmien ympäriltä. Paljon pieniä lihaksia on silmien ympärillä. Anna niidenkin rentoutua. Samoin posket rentoutuvat ja ovat painavat. Suun alue aukeaa vähän. Leukanivelet ovat auki. Ja suu rentoutuu. Kaulan alueelta anna rentoutua kaikkien lihasten. Ja niskan alueelta myöskin. Ja vielä hartioista. Hyvä, ja puhalla vielä muutaman kerran. Pitkiä puhalluksia ulospäin, eli sisään hengitä. Ja pitkät puhallukset ulos. Voit mielikuvissa ajatella, että uloshengityksen aikana kehosta lähtee jännitystä ja asioita, joita et enää tarvitse.
pois. Hyvä. Ja vielä yksi puhallus. Hyvä. Sitten voit vähitellen avata silmät ja palauttaa vähän liikettä sinne ylävartaloon ja tulla takaisin tähän tilaan ja jatketaan tätä luentoa. Toivottavasti saitte vähän tuntumaan. Mieleni tekisi mieli kysyä, että miltä siellä nyt tuntuu. Tuliko rennompi ja rauhoittuneempi olo? Ja ihan näin yksinkertaisia oikeastaan ovat mindfulness-harjoitukset. Eli siinä ei tapahdu mitään kovin ihmeellistä. Viedään huomiota kehoon ja siihen omaan hengitykseen ja tuntemuksiin. Ja nyt voitkin miettiä, että missä kohti päivää voisit tehdä tällaisia lyhyitä, muutaman minuutin mittaisia harjoituksia. Ja tässä onkin sitten esitetty, että mitä mindfulnessilla tarkoitetaan. Eli sillähän tarkoitetaan tällaista hyväksyvää tietoista läsnäolemista. Eli läsnäolemista tässä hetkessä, koska meidän mielellä on taipumuksena seilata hyvin paljon moneen suuntaan. Eli mielihän on aika levoton luonteeltaan ja mieli karkaa helposti aina tuleviin asioihin tai menneisiin asioihin. Ja mindfulnessissa me harjoitellaan sitä, että me tuodaan se tähän hetkeen ja vähän niin kuin jumpataan sitä mieltä siinä, että me keskitämme sen huomion siihen, mihin itse haluamme. Koska se mieli on vähän kuin levoton villivarsa, joka saattaa säntäillä sinne tänne. Ja sydänmindfulness sitten on samankaltaista mindfulnessia, mutta se on erityisesti sydänsairaille ja sydänterveydestä kiinnostuneille kehitetty tämmöinen jakso, jossa on 8 eri kertaa. Ja se on tämmöinen kokonaisuus, joita sitten jotkut sydänyhdistykset ovatkin järjestäneet. Ja sitä varmasti on tulossa jatkossakin. Eli näitä kursseja pyritään sitten aina silloin tällöin järjestämään, jossa keskitytään vielä enemmän sitten sydänihmisten mielen hyvinvoinnin tukemiseen ja miten mindfulnessin avulla voi rentouttaa kehoa. Mutta keskeistä tosiaan on semmoinen hyväksyvä tietoinen läsnäolo ja tässä hetkessä oleminen. Ja hyväksyvä tarkoittaa myös sitä, että me ei arvoteta asioita, koska meidän mielellähän on helposti taipumus jaotella asioita hyviin ja huonoihin. Mutta hyväksyntää harjoittelemalla niin jätetään sellainen arvottaminen ja keskitytään vain kokemaan sitä asiaa. Ja eläimethän on hyvä esimerkki, että he osaa olla läsnäolon tilassa. Koira esimerkiksi ei koskaan mieti seuraavaa hetkeä, vaan hän elää sitä hetkeä, missä me ollaan. Ja samoin kissat ja linnut ja kaikki muutkin eläimet. Ja lapsilla tämä taito on tietysti myöskin vahva. Ja sitä voi aikuisena kuitenkin itsessään aina vahvistaa, vaikka me vähän sitä sitten elämän varrella hukataankin. Hyvä. No mindfulness edistää meidän terveyttä monella tavalla. Eli on jo paljon tutkimusnäyttöä siitä, että tästä on todella hyötyä. Ja se vahvistaa tätä keho-mieli-yhteyttä. Eli meillä ihmisillä on taipumusta vähän pitää sitä kehoa itsestään selvänä niin kauan, kun siihen tulee jotain vaivoja. Ainakin itse tunnistaa.
Ja kun tekee tämmöistä mindfulness-harjoittelua, niin se vahvistuu se kehon ja mielen yhteys sillä tavalla, että saa paremman kosketuksen siihen omaan kehoonsa. Eli tuntee siellä niitä tuntemuksia helpommin. Ja yhden ystäväni sanoilla voisikin kuvata, että tämä kehohan on vähän niin kuin majatalo, jossa me olemme vuokralla. Ja sitä pitää tosiaan pitää huolta siitä. Eli tavallaan tuntea se oma keho ja sitten pitää siitä huolta. Ja sehän onkin usein näin, että tämmöinen liikunnallinen kuntoutus ja terveysneuvonta paljon tähtääkin siihen, että kehosta huolehditaan paremmin. Mutta sitten sen lisäksi on tärkeää pitää siinä myöskin se mielen hyvinvointi keskeisenä. Ja miksi näin? Miksi mieli on niin tärkeää tässä kehon rinnalla? Niin se johtuu paljon siitä, että me voidaan omilla ajatuksilla aiheuttaa itsellemme myös stressiä. Eli aika paljon meidän stressireaktioista johtuu siitä, että me ajatellaan jotain tapahtuvan tai meitä huolettaa jotkut asiat. Eli ne ei ole edes vielä todellisia asioita, vaan meidän mieli rupeaa miettimään ja murehtimaan ja sitten meidän keho reagoi siihen. Sen takia on tärkeää huolehtia molemmista, sekä kehon hyvinvoinnista että mielestä. Ja tosiaan se stressin hallinta paranee, jos näitä harjoituksia vain jaksaa tehdä. Valitettavasti niin kuin liikunnassakin, että yhden kerran käynti kuntosalilla ei vielä auta, vaan näitä mindfulness- ja mielen hyvinvoinnin taitoja täytyy kanssa jaksaa harjoitella jonkin aikaa. Mutta se aika nopeasti, voisin sanoa, että noin 2 viikossa alkaa huomaamaan muutosta, jos näitä päivittäin jonkun harjoituksen tekee. Ja se, miten stressi vähenee, niin on se, että me tullaan huomaamaan nopeammin, että nyt minä aiheutan itselleni stressiä ajatuksillani ja osaankin suhtautua niihin ajatuksiin vähän toisella tavalla. Eli tullaan tietoisemmaksi siitä, mitä mielessä liikkuu. Samoin nämä harjoitukset auttaa siihen, että me rentoudutaan paremmin ja moni kuvaakin, että saa illalla unta paremmin, kun tekee näitä harjoituksia. Eli keho oppii rentoutumaan. Ja sitten sellainen hyväksyvä olotila lisääntyy. Eli hyväksyy asioita, joille ei voi mitään, koska niihin on toisaalta turha kuluttaa energiaa, että tavallaan päästää irti niistä asioista. Ja nyt on myös tutkimusnäyttöä tästä sydänterveyden vahvistumisesta, eli tällä mindfulnessilla pystytään vaikuttamaan siihen sydänterveyteen hyvinkin. Ja yksi keskeinen on toi, että me päästetään irti niistä ajatusketjuista ja negatiivisista ajatuksista, joita meillä on tapana tuolla mielessä pyörittää. Minä olen jonkin verran jo ohjannut mindfulness-ryhmiä ja sydänmindfulness-ryhmiäkin, ja moni iäkkäämpikin ihminen on siellä kuvannut sitä, että on taipuvainen siihen, että pyörittää samoja asioita mielessään ja varsinkin iltaisin sellaisia murheita kantaa lapsista ja kaikista asioista, ja sitten se aiheuttaa sitä stressiä. Eli harjoittelemalla niin niistä voi vähän höllentää sitä omaa mieltänsä. Ja tässä sitten onkin oikeastaan tärkein asia, minkä toivoisin teille tästä jäävän mieleen. Eli jo muutama tietoinen rauhallinen hengitys vaikuttaa positiivisesti verenpaineeseen, sydämen lyöntitiheyteen ja stressihormonien määrään verenkierrossa. Eli on tutkittu, että jo 3 pitkää rauhallista hengitystä silloin, kun ne on tietoisia hengityksiä, eli tarkoittaa sitä, että vie huomion siihen hengitykseen ja hengittää 3 kertaa rauhallisesti pitkään, niin se laskee jo verenpainetta.
vähentää sitä sydämen lyöntisykettä tai tiheyttä ja sitten laskee myös veressä olevat stressihormonien määrää. Eli kun tapahtuu stressireaktio, niin meidän verenkiertoon syöksyy hormoneja, mutta sillä, että me muistetaan siinä kohti hengittää rauhallisesti 3 kertaa vähintään ja viedään huomio siihen hengitykseen, niin me vähennetään sitä verenkierrossa olevaa adrenaliinimäärää. Ja tosiaan tämä perustuu siihen, meillä on sellainen vakuushermo, joka on yksi meidän keskeinen aivoista lähtevä iso hermo. Se on suomalaiselta nimeltään kiertäjähermo, joka säätelee paljon meidän autonomista hermostoa. Ja se, että me hengittämällä rauhoitetaan tätä vakuushermoa, saadaan se parasympaattinen hermosto toimimaan, joka meitä rauhoittaa, niin sen vaikutukset ulottuu sinne sydämen ympäristöön ja hyvin paljon tänne kasvojen lihaksistoon. Se vakuushermo alkaa täältä kasvoista ja kiertää täältä sydämen alueen ja vatsan seudun. Eli se on hyvin pitkä hermo. Ja sen takia me myös moni reagoidaan stressiin vatsallamme, eli ne kaikki kulkee siellä sen saman hermon läpi. Ja kun hengittämällä muistaa rauhoittaa itseään ja tätä vakuushermoa, niin silloin se vaikutus tuntuu niin kuin siellä koko tällä pitkällä matkalla. Sen takia tuossa alussa rentoutuimme kasvojen lihaksia, että myös kasvot on hyvin pitkälti semmoisia, niin kuin me huomataan kanssaihmisistä tunteita hyvin paljon kasvoista, niin kasvojen mikrolihakset säätelee meidän tunteita paljon ja sitten kun rentouttaa kasvoja, niin myös se hermosto rentoutuu. Eli vanha tuttu sanonta, että hengitä silloin syvään, kun on tiukka paikka, niin se pitää ihan paikkansa. Ja vielä tietoista hengitystä, eli huomio sinne omaan hengitykseen. Hyvä. Mielenkiintoista olisi kuulla, mitä ajatuksia teillä herää, mutta nyt ei oikein pystytä tässä sitten niitä yhdessä jakamaan. Mutta laittakaa kommentteja, jos herää ajatuksia. Ja hengitetäänpä muutaman kerran nyt yhdessä. Eli olen tähän nyt laittanutkin 2 erilaista hengitystapaa. On tämmöinen huh-huh-puhallus, eli se meiltä ihmisiltä aika luonnollisesti tuleekin. Ja se on semmoinen, vedetään keuhkot täyteen ilmaa niin, että vatsassakin tuntee, että nyt on paljon ilmaa. Ja sitten semmoinen aika rivakka puhallus. Ja sen jälkeen on pieni hetki tyyntä, ennen kuin tarvii vetää taas sisään henkeä. Eli sinne tulee pieni sellainen seisahduttunut tilanne, jolloin pallea lepää. Kokeillaanpa sitä yhdessä. Eli vedä ihan kunnolla keuhkot täyteen ilmaa. Ja sitten pitkä hyvä puhallus. Ja kun puhallus on tehokas, niin ei tarvitse ihan heti hengittää uudelleenkaan. Tehdäänpä vielä uudelleen. Ja sitten kun tuntuu luonnolliselta, niin vetää ilmaa taas. Ja tämän kaltaisia hengityksiä, kun muistaa tehdä 3kin, niin tämä vakuushermo täällä heti rentoutuu. Eli kun on jännittävä tilanne tai huomaa, että stressaa, niin silloin muistaisi tehdä tämän. Ja sitten kynttilän puhallus on toisenlainen tietoinen hengitys, eli siinä vedetään myöskin syvään ilmaa ja sitten puhalletaan pitkä puhallus, vähän niin kuin puhaltaisi kynttilää, eli näin kavennetaan vähän huulia ja sitten sieltä pitkä puhallus. Kokeillaanpa sitäkin. Ja
siinäkin huomaa ihan, että hartiatkin laskeutuu, kun puhaltaa pitkään. Ja huulissa on sellaisia reseptoreita, eli kun puhaltaa pitkään, tätä vähän niin kuin vastustaa sen ilman menemistä, niin nämä reseptorit huulissa on yhteydessä tänne rinta-alan sileeseen lihaskudokseen ja se rentouttaa sitten tätä rinta-alaa hyvin. Tehdään vielä uudestaan. Hyvä. Eli tällaisilla keinoilla, näin yksinkertaisilla pienillä hengityksillä, niin saa rentoutettua sitä omaa hermostoansa. Ja lisäksi täytyy vielä mainita sen vakuushermon. Siitä on nyt aika paljon tutkimusnäyttöä ja Ylelläkin oli siitä juuri uutta tutkimusta julkaistuna. Niin, ne mindfulnessin lisäksi, mikä rentouttaa tätä vakuushermoa, niin on avantouinti, eli tämmöinen kylmässä käyminen, halaaminen ja hieronta, eli kaikki koskettaminen rentouttaa sitä hermostoa. Nauraminen kolmantena, eli se, että on mukavaa ja iloista nauraa, niin se rentouttaa, niin kuin sen tunteekin ihan vatsassaan, että se tärinä rentouttaa. Ja sitten neljäntenä yllättävänä niin on hyräily ja laulaminen ja jopa kurlaaminen. Eli silloin me rentoutetaan tätä kurkun aluetta, jossa on se vakuushermo myöskin hyvin voimakas. Niin nämä myöskin lisää sitä rentoutumista. Ja silloinhan meidän keho erittää sitä oksitosiinia, eli sitä mielihyvähormonia vielä enemmän. Ja harjoittelu käytännössä, mitä se sitten on, niin se on tosiaan sitä, että kiinnitetään huomiota siihen nykyhetkeen. Mitä minun mielessä liikkuu ja mitä minä tunnen tällä hetkellä. Ja minkälaisia kokemuksia on tässä hetkessä kehossa. Ja sitten kun se mieli on hyvin levoton, niin, ja sillä on taipumuksena, se on ihan kaikilla ihmisillä, että se mieli helposti lähtee kärsimättömänä, että etsimään jos seuraavaa, mihin huomion kiinnittää. Niin se kakkosvaihe on se, että palautetaan aina kun huomaa, että nythän mun ajatus lähti jo ihan muualle, niin taas takaisin siihen vaan siihen huomio tähän hetkeen ja omaan hengitykseen. Ja sitten kun huomataan, että siellä mielessä liikkuu niitä ajatuksia tai kehossa on tuntemuksia, niin ei tartuta niihin. Eli annetaan niiden mennä. Ja seurataan rauhallisesti sitä hengitystä aina palauttaen takaisin huomion siihen, mitä itsessä tapahtuu. Ja vähitellen se alkaa olla yhä helpompaa. Eli näin yksinkertaista se harjoittelu itse asiassa on. Ja sitten semmoisella lempeällä asenteella, että vaikka tuntuu minullakin välillä, kun teen harjoituksia, että huomio karkailee paljon enemmän, niin sitten lempeä suhtautuminen itse, että tällainen se mieli on tässä hetkessä. Ja näitä harjoituksia toistamalla, niin tosiaan voi sanoa, että aika nopeasti alkaa sitä huomata semmoista mielen, saa semmoista perspektiiviä siihen omaan mieleen ja tulee tietoiseksi, että mitä siellä mielessä pyörittää. Ja aika usein kysytään sitä, että pitäisikö sitten oppia hiljentämään se oma mieli. Niin ei. Se ei ole mahdollista oikeastaan. Kyllä se on meidän mielen luonne ja meidän biologiakin tekee sen, että meidän mieli reagoi kaikkiin asioihin ja ärsykkeisiin. Mutta tarkoitus on juuri se, että me opitaan suhtautumaan siihen omaan mielen sisältöön, eli siihen sisäiseen puheeseen, mitä siellä mielessä pyörii, niin siihen lempeästi ja hyväksyvästi. Ja
tähän onkin laittanut, että voi ajatella, jos huomaa, että taas mä lähdin ajattelemaan näitä asioita, taas mä mietin tätä juttua, niin voi todeta siellä omassa mielessä, että mielenkiintoista. Taas minun mieleni halusi mennä tuohon suuntaan. Ja sitten päästä siitä asiasta taas irti ja tuoda huomio tähän kehoon. Meillä on ajatuksia, on tutkittu, että jopa 60 000 ajatusta on päivässä. Ihan hirvittävä määrä. Ja suuri osa niistä on samoja ajatuksia kuin oli eilen. Eli meillä on tapana pyörittää paljon samoja. Samoissa tilanteissa saatetaan ajatella aina samoja asioita. Ja jotenkin siitä tietoiseksi tuleminen, että ne ajatukset ei ole totta. Ne on minun mieleni tuottamaa sisältöä ja itse voin valita, että miten niihin suhtaudun. Niin se on aika tärkeä oivallus. Koska joskushan ihmisillä on tapana pyörittää mielessään ihan vuosikausia esimerkiksi jotain tapahtumaa tai tilannetta, johon jää jumiin ja sitä toistaa mielessään usein ja usein. Ja sitten jos huomaa, että on tämmöisen taipuvainen, niin sitten kannattaa kyllä just niin kuin sitä vähän tutkailla, että nyt se taas palaa minun mieleeni, mutta tekeekö minulle hyvää jäädä tähän ajatusketjuun kiinni? Mitä jos minä päästän siitä irti? Eli arvioida niitä omia ajatusrakennelmia, mitä siellä liikkuu. Hyvä. Tästä voisin vielä oikeastaan sanoa, että minä itse olen niin kuin välillähän iltaisin varsinkin on vaikea saada omaa mieltä rauhoittumaan ja on tapana, varsinkin jos on paljon asioita mielessä, niin illallahan ne pyörivät enemmän. Mutta käytän itse sellaista mielikuvaa, että työnnän mielessäni niitä ajatuksia vähän kauemmaksi ja päästän niistä irti. Eli vähän niin kuin pilvet taivaalla, niin yritän laittaa ne sinne kauemmas ja sitten huomata, että no niin, taas tämä ajatus tuli, mutta menköön. Eli voi tällä tavalla sitä omaa mieltään yrittää tutkailla. No sitten kysymys, että miten lisätä sitä mielen hyvinvointia ja niitä hyvän mielen tunteita saada lisää. Ja mistä sitä mielen rauhaa voisi rakentaa. Ja mielen hyvinvointia ja niitä hyvän olon tunteita, niin vahvasti kehotan kyllä siihen, että niitä saa lisää, kun lisää semmoista läsnäoloa tähän omaan arkeensa. Ja ihan tämmöisistä tavallisista arjen asioistakin voi tehdä läsnäoloharjoituksen itselleen, että esimerkiksi se toistuvia rutiineja, että kun alkaa syömään vaikka lounasta, niin ihan hetkeksi pysähtyy ja tuo itsensä läsnä olevaksi siihen, että avaa aistit, miltä se ruoka tuoksuu ja näyttää, miltä minusta tuntuu tässä hetkessä. Tuo itsensä siihen läsnä, koska useinhan se mieli on jossain ihan muualla ja sitten se syöminen alkaa vaan. Tai esimerkiksi kun pesee käsiä, huomaa tuo itsensä läsnä olevaksi, miltä se saippua ja vesi tuntuu tässä käsissä. Eli tuo huomio siihen aisteihin. Liikkumisestakin voi tehdä hidastaa jonkun tietyn matkan päivässä, että käveleekin oikein hitaasti ja tuntee jaloissaan, että miltä se askeltaminen ja kävely tuntuu tässä hetkessä. Ja itselläni minulla on semmoinen tapa, rutiini, että kun ajan autoa aika paljon ja olen liikennevaloissa punaisissa, niin aina se on minulle sellainen signaali, että tässä kohti minä hengitän. Kun joutuu punaisissa odottamaan, niin huomio hengitykseen ja siihen omaan kehoon. Ja sekin on alkanut tapahtua jo aika luonnollisesti, että se aika nopeasti meidän keho ja mieli oppii sitä, että aha, nyt taas voi hengittää.
Ja on todettu, että mitä enemmän on läsnäolon tilassa, niin sitä onnellisempi ihminen on. Eli se mieli ei silloin aiheuta niin paljon sellaista negatiivista ajatusten tuomaa huolta ja stressiä. Eli kun huomaa olla tässä hetkessä. Useinhan käy niin, että esimerkiksi lomallakin, tai että me odotetaan ihmiset lomaa hyvin paljon, että voi kun loma alkaisi. Ja sitten kun me ollaan siellä lomalla, niin siinäkin meidän mieli suunnittelee koko ajan, mitä kohta voisi tehdä. Eli tavallaan siinäkin se, että tuoda sitä läsnäoloa nyt joulun aikaankin siihen hetkeen, missä on, ja avata itseään sille kokemukselle, mikä on juuri tässä nyt. Hyvä. Ja sitten on tämmöinen 2 sutta, minkä halusin teille jakaa. Tämä on tämmöinen pieni tarina. Saattaa olla osalle jo tuttukin, mutta on niin lyhyt, että jaksatte varmaan sen uudelleen kuulla. Eli tarina menee näin. Vanha Cherokee-intiaani kertoi iltanuotiolla lapsenlapselleen tarinaa. Meidän ihmisten sisällä käydään taistelua, jatkuvaa taistelua. Poikani, sisällämme on 2 sutta, jotka taistelevat. Ja toinen niistä on paha. Se on kateus, ahneus, epätoivo, ego, inho, itsesääli ja syyllisyys. Ja toinen susi on hyvä. Se on ilo, rauha, toivo ja rakkaus. Se on lempeys, anteliaisuus ja myötätunto. Pieni lapsenlapsi kuunteli tätä mielenkiinnolla ja oli pitkään hiljaa. Sitten hän kysyi, isoisä, kumpi niistä susista voittaa? Ja vanha intiaani vastasi, se, jota sinä ruokit. Eli tämän tarinan viisaus on siinä, että se, mihin me huomiota kiinnitämme ja mitä me tosiaan ruokimme sisällämme, niin sitähän me kasvatamme. Eli tähän laitoinkin, että on hyvä pysähtyä huomaamaan, että kumpi susi siellä omassa mielessä on vahvempi. Kummanlaisia ajatuksia siellä pyörii enemmän. Ja jos on taipuvainen tosiaan murehtimaan ja tuntemaan myös paljon semmoista epävarmuutta, joka tässä ajassa on tietysti hyvinkin luonnollista ja sitä on varmasti kaikilla meillä, niin silloin on entistä tärkeämpi jotenkin opetella myös sitä itsensä rauhoittamista. Saada sitä kehoa levollisempaan tilaan ja sitä omaa mieltä myöskin. Ja viedä tietoisesti huomiota sitten semmoiseen niin kuin hyvään ja siihen, että mikä lisää sitä hyvinvointia, millaiset ajatukset lisäävät minun hyvinvointiani. Mielenkiintoista olisi taas kuulla, että mitä ajatuksia tämä herättää, mutta toivottavasti saitte kiinni tarinasta. No sitten muutama sana tästä itsemyötätunnosta. Eli meillä kaikilla on sellainen vaativa mieli, että meidän mieli asettaa paljon vaatimuksia ja me olemme usein aika kriittisiä itsellemme. Meidän on helpompi olla myötätuntoinen toisia kohtaan usein kuin itseämme. Ja
se on aika keskeistä myöskin sen mielen hyvinvoinnin vahvistamisessa, että opettelee sitä tietoisesti. Meillä on Sydänliitolla myöskin yksi sellainen harjoitus, sellainen mindfulness-äänite juuri tähän liittyen, joka löytyy sieltä meidän verkosta. Ja siinä juuri harjoitellaan siinä ohjauksessa, niin harjoitellaan sitä, että millaisilla sanoilla itselleen voisi myötätuntoa lisätä. Ja sitä voi myös harjoitella itse ihan itseksensä sillä tavalla, että kun huomaa niitä ajatuksia, jotka on sen vaativan mielen asettamia, että pitäisi tehdä enemmän tai paremmin, niin onkin sitten asettaa sille sallivan mielen vastapainoksi ja sanoo, että voisinkohan vaatia tässä kohden itseltäni vähän vähemmän. Ja hyväksyä sitä omaa keskeneräisyyttäni. Ikinä emme ole valmiita kaikessa. Se on varmasti ihan kaikkien hyväksyttävä tosiasia. Ja samalla tavalla oppii sitten myös sitä hyväksyntää siihen, että jos on sairauksia tai kipuja, ja niitäkin väistämättä tässä elämässä varmasti niin kuin kohdataan. Ja semmoinen itsemyötätuntoinen ihminen on aika ihanaa seuraa, koska hän on sinut itsensä kanssa ja osaa myös itselleen nauraa. Ja edistää silloin sitä omaa onnellisuutta ja myös muiden onnellisuutta. Eli semmoinen lempeä suhtautuminen itseen ja toisiin, sehän tarttuu ja tuo ihan varmasti hyvää mieltä. Ja nyt pyydänkin teitä miettimään, että minkälaista se teidän sisäinen puhe on. Miten sinä puhut itsellesi siellä mielen sisällä? Kummanko suden puhetta siellä enemmän on? Ja voisiko siellä olla sitä kannustusta itselle vielä enemmän? Siihen löytyikin yksi meidän harjoitus. Ja sitten vielä on siellä sellainen toinenkin, missä on sellainen sydämen kuva käsillä, niin siellä on myös sitä myötätuntoa, mutta ne löytyy kaikki tuon yhteydestä. Hyvä. Ja nyt kun on tämmöinen juhla-aika edessä ja me ollaan jonkin verran tekemisissä myös perheen ja läheisten kanssa, niin nostin tähän tosiaan myös tätä mielen hyvinvoinnin teemaa myös toisten ihmisten kanssa. Eli tämä vuosi, kun paljon ollaan oltu niin kuin kotonakin tai sitten ollaan vähemmän nähty niitä muita läheisiä, niin on aiheuttanut varmasti ihmissuhteissakin tiettyä kahnausta, mikä on hyvin ymmärrettävää. Mutta joskus voi näissä läheisissä ihmissuhteissakin tapahtua ihmeitä, jos koittaa valita vähän erilaisen asenteen. Eli koittaa löytää sitä myötätuntoa toista kohtaan vähän eri tavalla. Ja tämä on mielestäni hyvä ohje tämä, että voi esimerkiksi kokeilla nyt tässä joulun aikana, että kuunteleekin toista enemmän. Ei mieti, että mitä minä vastaan tähän kohta tai mitä minä kertoisin, vaan ihan kuuntelee. On läsnä oleva ja kuuntelee. Ja hymyilee paljon. Hymyily on aina toiselle ihmiselle vahva signaali, että minä hyväksyn sinut ja sinä olet turvassa minun kanssani, jos me hymyillään enemmän toisillemme. Ja kiittäminen on tosi tärkeää. Hyvin paljon tulee tietyissä ihmissuhteissa sanottua niitä, mitä pitäisi tehdä toisen. Ja se kiittäminen on se oikein semmoinen, se saattaa jäädä ihmiselle pitkäksi aikaa mieleenkin, jos on kiitetty jostakin hänen tekemästänsä. Ja usko. Usko siihen, että asiat järjestyy ja asiat menee hyvää kohti. Sitä myöskin tarvitaan tässä koronankin tiimellyksessä. Ja tämä on tärkeä asia, että kaikki meistä toivoo sitä, että meissä huomataan hyvät asiat.
että me suomalaiset ollaan kovin vaatimattomia ja sillä tavalla nöyriä, niin tämä on ehkä sellainen asia, mitä me voitaisiin vähän enemmän tehdä, eli sanoa toisillemme hyviä asioita ääneen. Ja silloin hekin usein alkavat, kun he huomaa, että tässä on jotain uutta, niin alkavat ehkä tekemään sitä samaa. Eli se hyvä lisääntyy hyvällä, hyvien asioiden puhuminen ääneen. Ja laitoin tähän myös nämä maailman tärkeimmät sanat, mitkä tässä on näinä aikoina erittäin tärkeitä muistaa, että me kohdataan toisiamme ja varsinkin niitäkin, jotka ovat hyvin yksin, niin se puhelinsoitto on hyvin tärkeä ja sitten se, että me tosiaan kuunnellaan läsnä olevasti. Annetaan sen ihmisen puhua, jolla on tarve sille kohtaamiselle. Ja sitten nämä tärkeät sanat. Osataan pyytää anteeksi, jos on tapahtunut jotain sellaista, ja toinen osaa sanoa, että saat anteeksi. Ja ihanaa on, jos puhelussa kuulee joulun aikaan senkin, että sinä olet tärkeä minulle. Ja sitten tuo sinä riität on myöskin tosi hyvä semmoinen, ja sen voi sanoa itselleenkin välillä. Eli näitähän voi itselleenkin siellä sisäisessä puheessa paljonkin sanoa, ja olisi hyväkin sanoa. Hyvä. No sitten tässä vielä lyhyesti oli tästä ihmisten vuorovaikutuksesta. Ja siinä tapahtuu todella paljon, jos me ollaan läsnä olevasti tosiaan läsnä toisillemme. Ja sen aistii ihminen toisesta, että kuunteleeko hän oikeasti minua. Eikä kiirehdi puhumaan päälle tai sanomaan omia mielipiteitänsä. Ja varsinkin jos on sellaisia ihmisiä, joiden kanssa on vähän hankalaa olla, niin kannattaa kokeilla siinä sitä läsnä olevaa kuuntelua ja osallistumista. Kun taas sitten tämä tämmöinen ei läsnä oleva, että me ollaan, niin kuin kaikki tietää tässä hetkessä, että jos on puhelin siinä tai joku muu vie sitä huomioon, niin senkin aistii tosi hyvin ja silloin ne konfliktit syntyy paljon helpommin. Tulee se tunne, että minä en ole sinulle tärkeä, kun et ole tässä nyt tässä hetkessä. Ja nyt voitaisiin tehdä se toinen harjoitus. Eli se on tämmöinen tärkeintä elämässä harjoitus. Ja nyt pyydän, että otat uudelleen siinä hyvän asennon siinä, missä istut. Laita taas niin hyvään asentoon selkä kuin mahdollista ja kädet voi olla siinä sylissä. Ja hengittelet muutaman kerran. Annat leuan ja rintakehän rentoutua. Hartiat putoavat vähän alaspäin. Ja viet huomion sinne kehoon. Miltä se hengitys tuntuu kehossa nyt tässä hetkessä? Millainen olo on vatsan seudulla? Ja miltä tuntuu siellä selän alueella? Miltä tuntuu jaloissa? Ja miltä tuntuvat kädet tässä hetkessä? Ovatko ne lämpimät vai kylmät? Hengittele rauhallisesti ja palauta huomio takaisin sinne kehoon, jos mieli lähtee muualle. Vie huomio vielä hetkeksi kasvoihin. Anna kasvojen valahtaa rentona. Ja jokaisella uloshengityksellä puhallat
jännitystä pois kehosta. Ja sulje sitten silmät, jos et ole vielä niitä sulkenut. Ja kuvittele mielessäsi paikka, jossa sinun on hyvä olla. Se voi olla joku todellinen paikka tai joku kuviteltu. Se voi olla mökillä tai luonnossa jossakin, omalla sohvalla tai missä tahansa, jossa on hyvä olla. Ja näe itsesi siellä paikassa, kaukana tulevaisuudessa, vuosien päästä tästä hetkestä. Näet itsesi istumassa siellä, mutta vuosia on kulunut. Olet elänyt hyvän ja pitkän elämän. Näytä tyytyväiseltä. Hieman ikääntyneemmältä, mutta tyytyväiseltä. Ja hymyile. Tarkastele nyt elettyä elämää tästä tulevaisuuden näkökulmasta. Minkä tekemisestä olet nauttinut eniten? Mitä sinun tulevaisuuden minäsi sanoo? Mistä hän on nauttinut eniten? Mikä on ollut tärkein saavutus, jota arvostat eniten? Ja kolmantena kysymyksenä, mikä oli kaikkein tärkeintä? Mitä tämä sinun tulevaisuuden minäsi pitää tärkeimpänä? Hyvä. Pidä huomio omassa kehossa, hengityksessä. Voit vielä katsella tätä tulevaisuuden minäsi. Ja jos haluat vielä kuunnella, mitä se tuottaa mieleesi, anna sille mahdollisuus puhua. Mikä on tärkeintä ollut tässä elämässä? Hyvä. Ja vielä voit hengitellä muutaman kerran rauhassa hänen kanssaan. Sitten luottavaisin mielin jättää hänet istumaan sinne tyytyväisenä ja palata itse tähän hetkeen. Hengitellen
Ja palautuen tähän tilanteeseen ja avaten silmät. Hyvä. Toivon, että saitte kiinni omasta itsestänne tulevaisuudessa. Jos sieltä tuli jonkinlainen oivallus, niin sen voi itselleen kirjoittaa vaikka ylös, että se ei unohdu. Hyvä. Ja sitten aletaan olla täällä loppuvaiheessa, mutta tähän joulun aikaan näihin tunnelmiin jatkan vielä sen, että vähemmän on usein enemmän ja varsinkin meillä naisilla on taipumuksena tehdä monenlaisia asioita hyvin perinpohjaisesti ennen joulua. Ja nyt haastankin ihmisiä miettimään, että mistä se joulumieli tulee ja mikä siinä on tärkeintä. Siivotut kaapit ovat mukava asia, mutta tärkeämpää varmasti on se, että saisi itselleen semmoisen levollisen ja hyvän mielen. Eli tähän on laitettukin, että suhteellisen siisti koti ja muutama kynttilä. Niitä ruokia, joista itse pitää ja hyvää musiikkia. Oman näköinen joulu on varmasti kaikille ihan, se on se riittävän hyvä tässäkin. Ja sitten loppuun vielä tiivistykseksi 3 asiaa, jotka haluaisin teille jättää tästä. Eli tämä oli se yksi, minkä jo siellä mainitsinkin, 3 pitkää hengitystä, jonka toivon teidän muistavan. Tällä pystyy rauhoittamaan itseään tilanteessa kuin tilanteessa. Ja erittäin hyvä rutiini toistaa itselleen. Voi joko laskea niitä hengityskertoja, tai sitten voi sanoa myös 3 kertaa, kun hengittää, niin mielessään, että päästään irti samalla, kun hengittelee ulos. Ja minulla oli joskus sellainen tapa, kun lähdin edellisestä työpaikasta, niin kun lähdin työpäivän jälkeen ja mielessä oli aina asioita, jotka jäivät kesken, niin sanoin itselleni aina ulko-oven kahvassa, että päästän irti. Ja hengitin 3 kertaa. Eli se, että tekee siitä tavan, niin silloin mieli oppii päästämään rutiininomaisesti sitten irti. Toisena oli sitten se kiteytys, että huomataan niitä ajatusketjuja, jotka ei meitä palvele, ja valitaan parempia ajatuksia sinne omaan sisäiseen puheeseen. Ja hyviä ajatuksia ja sanoja voi laittaa myös sitten ihan esille. Kirjoittaa niitä jääkaapin oveen tai peiliin itselleen, että kun näkee ne sanat, niin ne hiukan aina hymyilyttävät ja tekevät itselle hyvää. Ja salasanat esimerkiksi, jos kirjoittuu tietokoneelle joka päivä, monta kertaakin joskus joutuu kirjoittamaan, niin siihenkin kannattaa laittaa joku mukava lause. Ja 3. se viisaus ja läsnäolo on ihan meissä jokaisessa. Ja se mielen rauha, se on myös siellä. Ja kun me harjoitellaan sitä, että me ollaan läsnäolossa itsessämme ja kuullaan itseämme paremmin, niin silloin me saadaan kiinni siitä viisaudesta itsessämme. Varsinkin jos täytyy tehdä jotain päätöksiä ja on epävarma, niin kannattaa pysähtyä siihen läsnäoloon. Hyvä. Ja näillä sanoilla minä kiittelen ja toivon, että saitte tästä ajatuksia teidän joulun aikaanne ja muutenkin omaan hyvinvointiin. Ja tämä tulee tallenteena sitten sinne Sydänliiton verkkoluentoihin. Ja muistakaa, että te olette arvokkaita ja hyviä.
ihan omana itsenänne, juuri tuollaisena. Kiitos. Vielä katselen, onko siellä kysymyksiä tullut. Ihanaa, on tullut hyviä ajatuksia ainakin. Olet enemmän kuin ajatuksesi, kyllä. Ihana, sieltä on löytynyt jo harjoituksiakin. Kiva. Ja tosiaan Sydänliiton harjoituksista, niin siellä on semmoinen, missä kädet on näin aurinkoa vasten, niin siellä on semmoinen itsemyötätunnon harjoitus, mutta ne on kaikki samalla sivulla siellä tarjolla. No siinä juuri nyt löytyikin tuolta. Hyvä. Myötätuntoa ja lempeyttä. Joo. Ei tainnut olla kysymyksiä. Hyvä. Kiitoksia paljon.